Hyvä. Sitten katsotaan, minkä määrän tämä tuottaa, tämä laukka. 1, 2, 3, 4, 5. Eli pikkasen lisää. Vielä älä hidastu kaarteessa, että laukka pysyy edelleen eteen. 1, 2, 3, 4, 5. No, vieläkin lisää. Sulla kelmi kovaa kulia hitaasti. Noin, hyvä. Nyt voi sotistua. 1, 2, 3, 4. Hyvä. Siitä se riittää tähän.